Joo, niin nyt ollaan päästy tässä pätkässä jo niin pitkälle, että on vuorossa Sieri, joka on Pallosalman luotsama joukkue. Meillä on pallo täällä tänään mukana Kyllä. kanssa katsomassa Täällä ollaan. Joo, no meille tänään mitään editointi vastaavaa eli pehmoa, eli tää menee ihan muokkaamattomana, että kaikki töpeksinnät niin päätyy myös siihen videolle, että tsemppii vaan pallukka. Ei me töpeksitä, ei tuo ongelma. Ei, mutta sä oot tosiaan saanut joukkueen taas aikaiseksi. Joo, Tämähän pelas silloin 2014 pelas, niin kerron nyt jotain, mikä se on taustalla. eipä tässä mitään erikoista ollut, että No, itse asiassa sähän se olit, joka pyyteli muun muassa joukkuetta tuomaan takaisin, et eipä tossa oli nimi oli ja alue oli, niin ei tarttunut. Mulla oli Lemonlight ja Apelis oli tossa jo joulukuun puolella. Meillä oli semmonen idea, että tuotais klaania ja eipä tässä sitten ollut muuta kuin piti vaan saada 4. pelaajaa. Nyt otitte aika samanlaisen koostumuksen sitten kuin aikaisemmin, että tossa on noi Chasserit ja Exlerit, jotka oli muistaakseni myös siellä joukkueessa mukana, niin silleen ihan hyvä Niinhän juttu, ne oli. tutut kaverit. Joo, ei ollut oikein muita vapaanakaan. Mutta se on ihan hyvä, että no Lemonlightiin, niin sehän ei hirveän monta matsia ehtinyt pelaa viime kauden aikana, eikä Apelits myöskään. Mä en itse asiassa muista. Toit ainakin uusia henkilöitä takas sit liigaa, et onks toi teille sit ongelma, että jätkät ei oo pelannut viime aikaan kauheasti? Ei, kyllä toi Apelis ja Lemonlight osaa ja kyllähän toi saadaan noit Chasseria ja Exe herään, niin eiköhän ne osaa oma homma Joo. tehdä. Sehän on mielenkiintoinen pointti, että tosiaan tuo Lemonlight oli ilmeisesti päässyt asepalveluksesta, niin se on jännä, että siinä meni sitten puoli vuotta tai vuosi, en tiedä kauan hän oli, niin meni sitten siihen, että hän harjoitteli asioita. Nyt lentokonepeli on sitä varten, ja hän pääsee pistämään käytäntöön niitä harjoituksia, joita hän on saanut. Joo. Mutta luuletko, että nämä Chasser ja Exler tulee muuten peleihin? Niitä mä en oo oikeesti. Mä en oo nähnyt ties kuinka moneen kuukauteen tai vuoteen heitä Chasser kumpaakaan. kävi vähän aika sitten pelaamassa. Exellä oli ilmeisesti jotain ongelmaa Javan kanssa. Kyllä varmaan sekin tulee, jos se saa sen Javan toimimaan. Ainakin silloin tällä. Ai ja silloin kanssa sitä problematiikkaa. Sitä on vähän itse kullakin Kyllä. Java-ongelmaa. No ehkä olisi voinut sitten ottaa joku semmoinen 6. pelaaja sitten. Niin, kyllä sellainen ehkä otetaankin, mutta tarkoitus olisi, että joukkueessa suurin piirtein samantasoisia pelaajia, niin ei käy silleen, että kukaan joutuu olemaan perässä muista. Se siinä vähän onkin, että jos sä haluat ottaa tuohon vielä jonkun lisäpelaajan, niin sit joutuu vähän joustamaan sit siitä, että kenen tasoinen tai minkä tasoinen se sitten on. Nimenomaan ei oikein ole vapaana paljon noitten meidän tasoisia. Joo, mutta runkosarja aika pitkä, niin siinä voi olla sitten noin kapealla, siis 5 hengen jengillä, niin kyllä siinä voi tulla alivoimamatseja. Mutta se ei sarjasysteemin takia, niin se ei haittaa tietyskään kauheasti, ellei sit halua sitä suoraan välieräpaikkaa saada välttämättä. Kyllä. Ja saattaahan niitä olla, että kauden aikana vapautuu pelaajia. Näin se on. Ja sit jos ei muuten, niin vaikka ottaa playoffeihin jonkun pudonneen joukkueen pelaaja sit siihen, joka niin on riittävän hyvä. Et siellä on kuitenkin myös pienemmissäkin joukkueissa ihan hyviä pelaajia. Kyllä. Sieltä sitten ottaa jonkun. Mutta se on tosiaan niin 3 kertaa laskin tässä. Kun tehtiin näitä ennakkovalmisteluita, niin olet ollut nyt finaalissa putkeen. Itse asiassa Et miltä hopea maistuu? Itse asiassa siinä oli 14.04 kaudella, mä en tainnut olla finaalissa. Silloin me rankattiin 5, mutta muuten joo, 3-4 kaudesta ollut. Ei kun aivan. Eli siinä oli se satku oli välissä. Oli välissä siinä. Ja niin, no joka tapauksessa 2 viime kaudella ja 3-4. Näin se meni. Mutta joka tapauksessa niin pointti on se, että sä oot päässyt aika paljon hopeita maistamaan, niin nyt olisi varmaan tarkoitus ottaa vähän himmeämpiä mitalleja. Tästä kirkkaampaa, kyllä se vähän syö miestä, kun joutuu hopealle jäämään niin monta kertaa. Onko se sitten tavoitteen? No, kulta tietenkin tavoitteena, että ei tavoitella hopeaa tällä kertaa. Okei. Eli ketäs on sitten teidän uhkaa? Ketä sä uskot, että sinne vastaan tulee? Tietysti se riippuu, ketä vastaan pelaatte välierässä ja miten ne muut välieräottelut menee, mutta onko sulla ketään semmoista ykkösarkkivihollista tää kauteen lähtiessä? Ootas mä katon tätä listaa.
No, etana olisi ehkä se vartenotto, jos ne pääsee hereille. Sitten toinen vaihtoehto on toi Ifretin klaani, mutta siitä mä vähän epäilen, että saako ne pelaajia paikalle. Tai pysyykö se edes pystyssä. Mutta jos se pysyy pystyssä, niin kyllä se on varmaan se kovi. No okei, kun mä olin itse ennakkoa ajatellut asian niin, että se olisi Tonks, Sieni ja F2, jotka muodostaisi sen ensimmäisen 3 ryppää, ja sitten siinä perässä tulisi nokkaa toi etana, jonka sä mainitsit itse kovan kilpailijan. Mä itse pidän sitä nyt niin kovana joukkueena, että voisivat olla esimerkiksi finaalissa. Mutta tietty se riippuu ihan siitä pitkälti, miten ne välierä-parit tulee. Et jos siinä on 3 kovempaa joukkuetta, niin se yksi pääsee sitten vähän helpommin sinne finaaliin, jos tulee esimerkiksi etana tai nokka. Tulee siinä välieräotteluun, niin näin mä se itse ajatellut. Kyllä joka matsi on tärkeä tässä runkosarjassa jo. Kyllä. Siinä mielessä. Joo, mutta pelaajia on jaettu aika hyvin. Joo, niin on, se niin, että se on mielenkiintoista tosiaan, että nyt on jaettu näitä pelaajia useampaan joukkueeseen. Että tosiaan niin oikeasti asetelmat on 1000 kertaa mielenkiintoisemmat kuin viime kauteen lähtiessä. Että periaatteessa on monta kandidaattia. On 3 kandidaattia mun mielestä. Mut oot sä nyt mitään tiettyjä pelaajia kaavaillut tuohon? Uskallatko paljastaa, että ketä sä olisit halunnut tai ketä sä toivoisit näkeväsi vielä tulevaisuudessa? Okei. Mutta molemmat meni eri klaaneihin. Joo, vähän erikoinen liike Futisport mennä tänne Rotta-joukkueeseen, ehkä haluaa tuntea olonsa tärkeäksi. Ja ihan hyvä, että tähti jäi tonne etana jengiin. Kyllä. Voisin nyt tietysti sopinut tuohon, että teidänkin porukka on ihan hyvin, semmoinen 6 aktiivinen, niin olisi voinut olla ihan hyvä, koska ei noi kaikki kuitenkaan tuppeleihin paikalle. Ei voi hyvin olla, että joudutaan pelaamaan 3v jotakin pelejä, mutta... Ja sit varmaan just se Justus olisi sopinut aika hyvin tuohon joukkueeseen. Itse asiassa mä kysyin Justusta, mutta se sanoi, että se ei silloin kiireitä. Entä sitten onko jotain vanhempia pelaajia? Näitä on aika paljon näitä vanhoja pelaajia, jotka käy aika säännöllisesti A-pelissä, niin onko sieltä odotettavissa jotain lisävahvistusta? Ehkä lähtis käymään läpi kaikkia pelaajia, jotka on ollut jo vuosi tai 2 sitten viimeksi lentokonepelissä. Okei. Siinä voi olla vähän alkukankeutta sitten. Kyllä. Toivotaan, että pärjäätte noin. Joo. Teillähän lähtee nyt heti sunnuntai lähtee kovalla matsilla käyntiin, kun teillä on Tonksia vastaan heti, niin... Joo, se on semmonen. Pääsitte heti sit koittamaan, että miten kova joukkue te ottakaa, tai miten kova joukkue he ovat. Kyllä. Kyllä. Mut mitäs tää Lemolla, että kun se on varajohtaja, mistä tää johtuu? No meillä on molemmilla vähän tosta johtajuutta. Hänen ehdotuksensa oli, että pistetään molemmat punaisella, mutta se ei kai oo sallittua, niin näin sitten. Joo. Niin tietysti se olisi ollut hyvä vaihtoehto sekin, jos ei ollut päättää, että kumpi sitten on se kunnon bossi. Eli te olette varmaan se ydin-kaksikko ja sitten apelista. Te haluatte kolmistaan siitä triotaistossa, niin se oli se runko ja sitten joo, se oli muut yrittää olla sen edes pelaa. Kyllä. Joo, no ihan hyvä silleen. Mutta onko sulla vielä mitään muuta sun joukkueesta, mitä sä haluaisit sanoa tässä vaiheessa? Vai lopetellaanko? Eipä kai tässä muuta. Toivon, että tulee mielenkiintoinen kausi ja kaikki ihmiset saa päästä pelaamaan. Näin on. Samaa mäkin tässä on sanonut useaan otteeseen näissä muissa nauhoitteissa. Mutta ei mitään. Nähdään mitä Sieni pärjää ja pystytkö vihdoin seisomaan korkeammalla pallilla? Kyllä. Joo. Kiitos. Kiitämme kuuntelijoita. Näkemiin. Jep, hyvät naiset ja herrat, ollaan nyt Tonksi kimpussa. Ennen kuin hypätään itse asian kimppuun, niin täytyy vielä mollata hakea Ifrettiin. Hän oli tullut tänne uhmakkaana, kun pallo pyys, oli esiintymässä videossa. Mutta sitten yhden herkän kommentin takia, niin hän lähti pois ja ei nyt valitettavasti tuu tähän nauhalle vastaamaan tiukempiin ja todella kinkkisiä kysymyksiä, joita mä olin valmistellut monta päivää. Hän lähti pois. Aivan tyrmistettä, eikö vaan Pallosalma? No, kuulosti vähän enemmän siltä, että saisit ajanut sen pois sun käytökselläsi.
Ei pidä miltään osin paikkaansa. Ei pidä miltään osin paikkaansa. Okay. Mä voisin heittää pari adjektiivia, jolla mä kuvailen hänen ääntä, jonka mä juuri pääsin todistamaan, mutta jätetään se väliin. Mä en halua pahoittaa mieltä, kun joulusta on niin vähän aikaa. Niin. Mä teen semmoisen uuden vuoden lupauksen, että mä suututtais yhtään ketään. No niin, se on hyvä lupaus. Tai eiköhän siirrytä asiaan. Jos sä välttämättä haluat. Eli tosiaan, niin onko se tullut tälle kaudelle mukaan? Mä en tiedä, onko se nimi tullut jostain aikaisemmin, tai onko se ollut klaani joskus aikaisemmin. Vähän kuulostaa tutulta, mutta ei toi niin ainakaan tollasena ole ollut liigassa. Munkkiliigassa mukaan, sen mä tiedän. Joo, mutta sama. Siinä on tosiaan niin, 8 pelaajaa sinne on. Ilmoittautuvat viimeisenä päivänä. Kuulemani olivat pari päivää ennen tätä ilmoittamisajan takarajaa, niin tehdä päätöksen, että tulevat mukaan. Tämä on aika hätäiseen kasattu klaani. Kyllä, sinällään. Ja sitten tuli viimeisenä päivänä, niin ilmoittautumisen jälkeen tuli 2 pelaajaa, joka aina kieli siitä, että ei ole ollut kauheasti suunnitelmallisuutta, jos suoraan ilmoittautumisen jälkeen tulee 2 pelaajaa lisää. No siinähän näyttää Joo, jatka vaan. Niin siis sitä vaan, että tossa on pari siimalaista, kolme kello Ifretti Vihreäjaakko ja sitten on näitä sankareita, jotka ei pelannut hirveästi. Se on vois vähän niinku tommonen... sanoa, että vähän niinku Fitz. Nimenomaan Fitzi ja Siiman yhdistelmä. Että voi niinku katsoa monen syyn summana olevan tänne, että he ovat lyöneet tämän joukkueen yhteen. Tavallaan 2 joukkuetta voisi sanoa. Yksi on varmaan se, että viime kausi oli niin masentava siimalaisten kannalta, että esimerkiksi finaali, niin kaikki kunnia Nokalle, mutta oli se kuitenkin varsin läpihuutojuttu heidän kannaltaan. Ja tämä kausi, tämä on kovatasoisempi, mutta tämä ei ole niin paljon kovatasoisempi, etteikö tuolla viime kauden joukkueella olisi luultavasti pystytty voittamaan taas liiga. Vai uskotko sä kanssa siihen? Niin. On tuollakin 3 pelaajaa, jotka oli aktiivisia viime kaudella. Et noin muut on vähän tommosia vanhoja kaivettiin jostain. Mutta ihan jännä nähdä, näin sen ilmoittautuu. Joo, mut sitten taas on tietty se, että kun tässä on niin selkeästi 2 semmoista kuppikuntaa, voisi sanoa niin kuin, että siellä on 2 leiriä selkeästi. Nimenomaan noin 2 aikaisempaa klaaniporukkaa, niin on. Ifretti sanoi, että se ei tuota hankaluuksia. Tietysti voi mennä pari matsia, että hitsaantuu yhteen. Ja jos se tuu vaikeuksia pelikentillä, mitä voi tulla, kun on kovin vastustuksia tässä alkuun F2 sieni, niin kyllä toiset lähtee rullaan ihan varmasti. Kuitenkin, niin vaikka ne ole pelannut ilmeisesti viime aikoina yhdessä ja pitänyt yhteyttä kauheasti, niin mä oon käsittänyt, että he tuntemat toisensa jo viime vuosikymmenen puolelta. Että 2009 kuulemma ovat jo ensimmäiset sydämet lähettäneet toiselleen nämä joukkueen pelaajat, joten en tiedä minkä ikäisiä oliko ne vaippaikaisia silloin, mutta kyllä ne sitten sitä yhteishistoriikkiä löytyy aika monen vuoden edestä. Selvästikin pitkäaikainen suhde. Ja kiihkeä ainakin. Noiden kaverin luonteet voi näyttää niin kiihkeä. Mutta siellä on vähän sillä jännä, että Bokseri ja Vatahan on nyt ulkona tuossa joukkueessa. Kuulemma he olivat itse halunneet niin jättäytyä pois. Eivät olleet saaneet potkuja. Niille ei oltu suututtu viime kauden jälkeen jostain. Vaan ne oli itse lähtenyt. Bokser palvelee tällä hetkellä uljaasti siellä kylmissään, niin liikkuu reppu selässä. Palvelee isänmaata, ei voi kuin arvostaa. Terveisiä vaan Bobolle, jos kuuntelet. Ja sit se Vatani vaihtoi nokkaan. Hänkin samallisella paikalla tällä hetkellä. Joo, niin, olen vihreissä. Että toi on ihan järkevää koostamus, toi kun 6 pelaajaa tuossa alkuun. Siinä on ollut vähän kysymysmerkkejä sen aktiivisuuden suhteen. Se oli varmaan se suuri huolenaihe tässä kauteen lähdettäessä. Jasaska ja Lodureinen, ne ei varmaan välttämättä ole hirveästi sen varmempia kuin esimerkiksi noin Mercenari ja Huohtontuu Akseli tuossa paikalle saapumisen suhteen. Niin, no, siinä on ehdottomasti suurin kysymysmerkki. Mä epäilen, että siinä käy silleen, että siellä on sitten noin 3 paikalla ja sitten saattaa tulla yksi noista muista. Tai sitten ei tule. Joo, se on sinällään. Tai sitten se voi olla yhtäkkiä sille, että noi pojat innostuu. Ja sitten on kaikki paikalla. Ja sitten niistä tulee kaikki paikalle. Että toi on sinällään toi vähän huono tilanne siltä kannalta ajateltuna. Jos ne saa tehtyä aina sillä, että sinne tulee
osa pelaajista, ettei tule kaikki niistä, jotka on sille epävarmempi. Nyt on ihan loistava tilanne sitten heille, että he ei tarvitse pelata sitten liian usein, ettei tule ylikuntoa, mutta sitten niin ei tarvitse kuitenkaan olla vaihossa hirveän monen ja tulee riittävän monta pelaajaa paikalle, niin se on vähän tuommoinen riskitilanne. Niin no, runkosarjan kannalta se on ehkä aika hyvä asia, että monta pelaajaa saattaa tulla paikalle. Ei käy sille, että alivoima kaikki häviää. Joo, en mä sen mercenari, niin milloin mä oon sen nähnyt, ei sit ole mitenkään ihan pieni aika. Mutta toivottavasti innostuu pelaa. Liigakannat mainio juttu, jos kaverit tulee vähän takaisin, mutta joukkojen kannalta se ei ole hyvä juttu, jos nämä kaikki saapuu peleihin joka sunnuntai. Se on niin kuin kuitenkin ikävä fakta, että 8 pelaajaa sä et pysty vaan peluttaa mitenkään järkevällä tavalla. Myös 7 ja 6 on vähän vaikea, mutta sitten jos on 5 paikalla, niin mikä siinä? Niin. Että jännä nähdä mitä peluttaa. Ja sitten toinen huomio, kun katsoo tuota kaarilistaa vaan silleen esteettisestä näkökulmasta, että toi on aika pitkä, niin toinen juttu on se, että siellä on oranssia paljon. Hyvin erikoinen ja huonon huumorin tajun merkki taas. Tuota porukalta laittaa. Että ne haluaa pistää aina oranssia koko tiimi, kaikki varajohtajaksi. Kysyin perustelua, tämä perusta oli se, että no, halutaan olla tasa-arvoisia keskenään, ettei kellekään tule paha mieli, kun ei ole sitä oranssia väriä. Ne olisi voinut laittaa vihreällä sinne ihmisiä, sillähän saa ainakin joskus merkata tuuraajia. Nyt se ei varmaan merkittä yhtään mitään. Näin on. No, noiden kaverin luonteet huomioon ottaa, niin se voisi olla se pinkki, voisi olla osuvampi väri niille. Mutta ei tosiaan ihan hauska juttu laittaa, voi yhtenäistä joukkueet sillä laittaa oranssia, mutta sitten kun miettii, mitä se käytännössä tarkoittaa, että joku varajohtaja, se voi heittää tosiaan tämmöisen normaalia sinne pois, milloin taas ottaa uuden pelaajan tilalle. Niin ei se ole hyvä juttu sitten, kun yhtäkkiä sattuu huono päivää kuukautta iskee kohdalle, niin sitten siinä on yhtäkkiä monta raidensärkkää varajohtajaa. Mä kyllä vähän epäilen sitä, niillä on aikaisemminkin ollut noita oransseja kaikilla, mutta ei siellä ole silti paljon muutoksia ollut. Joo. Se on muuten jännä, että nämä tosiaan siitä nimeä palautuakseni, niin nämä on tosiaan uusi nimi, niin mitä mä kysyin Ifretiltä, niin se johtui siitä nimenomaan, että on vaihtuvuus niin suurta, että se ei oikein voi olla siima sitten. Mistä mä oon tavallaan samaa mieltä, että se ei voi oikein olla, kun tullut niin paljon uusia kavereita. Pari keskeistä pelaajaa ja sen finaalin pelanneet Boxer ja Vata lähti kuitenkin pois. Niin. Sillä ihan perustautuu uusi nimi. Joo, eikä tainnut kaikki noi olla aikaisemmin samassa klaanissakaan, he voinut vaan käyttää aikaisempaa aluetta. Joo, näin on. Mut mitäs me muuten nähdään tässä joukkueen menestymismahdollisuudet? Jos ne saa pelaajia paikalle, niin on siinä ainakin kova pohja. Että kyllä voisin pitää aika kuulemma vastustajana. Niin? Tavoitteena on tosiaan niillä, että kuulemma voittaa tätä mestaruutta. Kuulemma kovin uhka on FL2, mikä ei yllätä yhtään ketään, ja sitten siinä vanavedessä tulee Etanat ja toi teidän porukka oli Sieni. Noniin, eli pistetty tärkeään järjestykseen. Hän ajatteli asiaa tolla tavalla, kun kyseli häntä, ja sitten muissa ei oikein nähnyt uhkaa välttämättä edes pistemenetyksellä tuossa runkosarjan aikana. Eli toisin sanoen se on 2 kovita jengiä vastansa heti alkuun, niin se on hyvä aloittaa kausi parilla tappiolla, niin sitten pääsee pelaamaan merkityksellisiä otteluita sen jälkeen. Niin, se on just se, että voittaako vai häviää, että jos häviöllä voi olla aika ikävä aloittaa kausia. Kyllähän nuo kaverit nyt vähän voittais ne varten ottivat vastustajat, niin kyllä nämä kaverit vähän kaipaa sitä, että ne ottais pari kertaa turpeensa, pari huonompaa matsia. Se on motivaatiolla hyvä juttu, että hävii välillä. Tietysti ei pidä voittaa. Niin. Ei pidä voittaa vaan sitä 10% ottelusta, mutta silleen kun voittaa suurin osaksi, mutta hävii silloin tällöin, niin se on motivaation kannalta paras juttu. Voittaa ne tärkeimmät pelit, niin kuin sinä olet joskus sanonut. Näin on. Voita oikeat pelit jonkun hävityn finaalin jälkeen. Niin, no joo, mutta siis tähän kautta lähdettäessä, niin kyllähän tilanne taas on se, että miten sä pelaat näissä kärkiotteluissa ei silloin väliä. 6 joukkueet menee pudotuspeleihin. Okei, sä voit perustella runkosarjattelujen järkeyttä sillä, että sä voisit saada se suoraan välieräpaikan, mutta jos joukkueessa on tarpeeksi niin kun
materiaali, niin siis sillä ei ole väliä, vaikka menet puolivälierän kautta. Eikä silloin väliä, että ketä vastaan sä pelaat siinä välierässä, koska kohtaisit sen kuitenkin sit siinä finaalissa, jos se on oikeasti hyvä jengi. Niin riittää, että se oikeasti riittää, että sä voitat siinä 2-3 peliä. Niin sit sä oot melkein jo siinä 6 joukossa. Et, no, että ei se sillä on niin justiinsa. Onks mä enää mitään muuta kivaa tarinaa tähän? Joo, mä vähän epäilen. Kyllä siinä taidettiin aika lailla kaikki käydä läpi tosta. Ifretin koulu on kuulemma muuten alkanut. Ai mitä? Koulu? Joo, hän on koulu kuulemma alkanut. Ehkä sillä tulee raskaat sunnuntait, sit pitäis pääntä niin tää käy vähän pelaa. No, niin joo. on kyllä harmittaa, ettei saatu Ifretin mielipidettä tähän. Olisi ollut oikein mukava kuulla häneltä itseltä. Perääntyi kyllä vähän säälittävällä tavalla. Nyt mä muuten ymmärrän, miksi Bobo ja Vata ei halunnut olla tosi joukkueessa. Ne ei kestä tuommoista rintamakarkuria, joka lähtee tosi paikan tulleen, niin lähtee pakoon. Niin ne on oppinut sitä sotilaskuria siellä, niin ne ei halua olla toi jätkän kanssa samassa jengissä. Ja mä ymmärrän heitä enemmän kuin hyvin. Joo, mutta ei mulla muuta. Joo, kyllä siitä taidettiin tarpeeksi huudella, että tosta jengistä. Katsotaan. Kiitämme Kiitämme kuuntelijoita.